Mä nyt tällä hetkellä mitään leiritystä, niin tää on ihan hyvää väliä tää kisa tähän. Kiitos haastattelusta. Kiitos. Jos oli Juha Puttonen ylivoimainen omassa sarjassaan, niin tässä on tarjolla ehkä vielä ylivoimaisempi mestari, nimittäin Tuomas Jokinen sarjassa alle 20-vuotiaiden 6 kilometrin matkalla on hallinnut kilpailutapahtumia mielin määrin. Ja jo kahden kierroksen jälkeen hänen etumatkansa seuraaviin oli yli 20 sekuntia, taisi olla noin 24 sekuntia. Ja mehän muistamme, että tämä nuorukainen sekä viime vuonna että toissa vuonna myöskin on voittanut Suomen mestaruuden, mutta tietysti nuoremmassa ikäluokassa. Eli hän on kahdesti voittanut alle 18-vuotiaiden Suomen mestaruuden ja nyt on tulossa alle 20-vuotiaiden sarjassa myöskin täysosuma ja häkellyttävän ylivoimaisen esityksen jälkeen. Kakkospaikasta kamppailevat numero 4 Jarkko Järvenpää Tampereen Pyrintö ja numero 2 Joonas Harjamäki Seinäjoen urheilijat. Eli nämä juoksijat olivat jo viime vuonna tässä ikäluokassa ja nimenomaan numeronsa viittaamilla sijoilla, eli Harjamäki oli viime vuonna 2. ja Järvenpää oli 4. Pitkään myöskin kärkipaikkoja tavoitteli Obed Kipkurui, Shundeo IF, hänen kilpailunumeronsa on 5, mutta hän taisi läkähtyä alkumatkalla pysyttyään liian pitkään Jokisen vauhdissa ja tällä hetkellä Kipkurui on edelleen todennäköisesti 4., mutta se nähdään sitten pian, kun tämä juoksu on päättymässä. Joka tapauksessa tämä nuorukainen Tuomas Jokinen Liedon Parma on hallinnut ikäluokkia nyt jo 3 vuotta maastojuoksuissa ja mikäli ratajuoksu alkaa sujua hieman samaan tahtiin, niin ties vaikka tässä olisi tien näyttäjä Suomen kestävyysjuoksulle tulevina vuosina. Se on tietysti aina helppo unelmoida suuri juoksijoista aina kun näitä lupaavia nuorukaisia löytyy, mutta ihan selvää on se, että kotimaassaan Jokinen ei löydä kunnon vastusta. Urakka on pian päätöksessään. Hän on juossut tasaisia kierrosaikoja. Ensimmäinen kierros 6.16, kahden kierroksen jälkeen 12.38. Ja nyt kun ei tarvinnut ihan revittää, niin tulee hitaan kierros, mutta mestaruus on sitäkin ylivoimaisempi. Eli Tuomas Jokinen, Liedon Parma, voittajana maalissa. Ja kakkoskamppailukin on sitten ratkennut, eli kilpailun kakkospaikasta. Sekin ratkesi hyvissä ajoin ennen maaliin tuloa. Ja näin Jarkko Järvenpää Tampereen Pyrintö on tällä matkalla hopeamitalisti SM-tasolla. Ja pronssi luovutetaan sitten palkintojen jaossa Joonas Harjamäelle, joka edustaa Seinäjoen urheilijoita. Tuomas Jokisen voittokulku maastokisoissa jatkuu 3. kautta, 2 kertaa alle 18-vuotiaiden sarjassa, tänä vuonna alle 20-pisten mestari, 20 sekunnin erolla Jarkko Järvenpäähän, pronssimitalisti Joonas Harjamäki. Jäljellä on vielä yksi kilpailu, miesten 4 kilometriä, eli 2 täyttä kierrosta tähän viimeiseen starttiin on lähdössä 71 kilpailijaa. Viime vuoden mestari Jussi Utriainen ei ole mukana, sen sijaan Francis Skirva, joka jo 12 kilometrin matkalla oli lähellä Suomen mestaruutta, se jäi sekunnin päähän, kilpailee nyt toistamiseen tänään Kim Bergdahl. Gamla Karleby Idrottsförening, ehdoton mestarisuosikki siinä missä Kirva, Konstantin Kutilainen, Asikkalan Raikas, myöskin merkittävä tekijä tässä kilpailussa ainakin ennakkoasetelmien perusteella Mikael Talasjoki, Helsingin Kisaveikot. Siinä kai kärkeen kovimmat nimet, mutta tästä porukasta löytyy kyllä sen verran vauhdikasta menijää, että mikäli vauhti vaan sopii, niin ties vaikka muita nimiä sitten löytyy parhaimmilta paikoilta, kun kisa on käyty. Viime vuonna tosiaan Jussi Utriainen voitti molemmat matkat, mutta kuten tiedämme, niin tämä kausi on lähtenyt hieman huonosti liikkeelle ja Utriaisen ajatukset ovat jo tulevaisuudessa uusissa kisoissa ja myöskin viime vuoden 2. Jukka Keskisalo kärsi edelleenkin pienistä loukkaantumista, toivottavasti nimenomaan pienistä loukkaantumista ja vähitellen hänelläkin tämä juoksu alkaisi jälleen sujua toivottuun tapaan, mutta tässä on siis nyt tämä kilpailu lähtenyt liikkeelle ja
johtopaikkaa vaihtelee, kunnes sitten yksi mies päättää räjäyttää koko pankin. Ja hän on Tero Kuorikoski, Kuortaneen Kunto, joka säntää oikein kunnon kiriin heti alkuvaiheessa ja rikkoo näin tämän juoksijaryhmän aika pitkäksi jonoksi heti tämän lähtöalueen jälkeen ja saa hieman säpinää myöskin muihin. Lähinnä häntä seuraa Kim Bergdahl, joka siis viime vuonna oli neljäs ja Konstantin Kutilainen oli viime vuonna viides ja hän tulee siinä heti perään, mutta varmasti nämä sijoitukset muuttuvat aika tiuhaan tahtiin ja katsotaan kuinka pitkään tämä Kuorikosken alkukiihdytys sitten kestää. Tässä on nähty vaihtelevalla menestyksellä näitä vauhdinpitäjiä heidän suoritustaan sitten kilpailun loppuun asti. Monessa sarjassa kärkeen lähtenyt juoksija on pitänyt paikkansa läpi koko kilpailun, mutta se ei välttämättä päde tietysti joka startissa. Joka tapauksessa Kuorikoski kärkipaikalla, Bergdahl seuraa. Siinä näkyy myöskin pitkä mies joukon keskellä, joka on Simo Vannas, Helsingin kisaveikot numero 24, joka tänä vuonna siis lähtee tavoittelemaan tämän lyhyemmän matkan mestaruutta. Tämähän on monelle juoksijalle hieman hankala valinta. Kaikilla ei ole niin optimistista luonnetta kuin Francis Kirvalla, että juoksee molemmat matkat. Se ei kuitenkaan ole mikään harvinaisuus, koska useana vuonna on käynyt niin, että sama mies on voittanut sekä lyhyemmän että pidemmän matkan, mutta nykyisin kai voi lähteä siitä, että menestyminen edellyttää keskittymistä yhdelle matkalle. Ainakin useimmat valitsevat nimenomaan sen reitin, että yhteen kilpailuun satsataan koko energia. Vajaa kilometri on menty. Tässähän ei kovin suuria korkeuseroja ole. Tämä rata kiertää tätä urheilukenttää, joten näitä aivan hirmu nousuja ja laskuja ei ole. Juha Helsteen, Turun Veikot, ottanut kärkipaikan numero 77. Ja hänkin on viihtynyt yleensä kärkipaikoilla kilpailessaan SM-maastoissa, riippumatta siitä, onko matkana 4 kilometriä tai 12 kilometriä. Tänään hänkin on tähdännyt kaiken tarmonsa tähän lyhyemmälle matkalle. Ja näin tämä johtopaikkakin vaihtuu tarpeeksi usein. En tiedä vielä, viittaako se siihen, että nyt mennään ihan kunnon kilpailuvauhtia. Se nähdään sitten, kun ensimmäinen kierros on juostu. Nyt nimittäin kuitenkin toivotaan, että mennään reilusti alle 3 kilometrin vauhtia. Numero 77, siis Juha Helsteen kärkipaikalla, ainakin minun lähtölistin mukaan numero 77 kuuluu juuri Juha Helsteenille. Vannas tällä hetkellä toisena, Bergdahl kolmantena, eli Bergdahl on koko ajan kytänyt näitä kärkijuoksijoita. Ja nyt näyttää siltä, että nämä kolme miestä nimenomaan ovat hieman irti muusta porukasta. Ja se taas viittaisi siihen, että Helsteen, joka on aika iloinen vauhdinpitäjä, pitää hyvää vauhtia. Tosin hän ei kovin pitkään saa olla kärkipaikalla, nimittäin Simo Vannas. Helsingin kisaveikot numero 24 on nyt puolestaan kärkipaikalla. Helsteen toisena ja Bergdahl kolmantena, eikä siinä nyt kovin suurta eroa sitten seuraavaan juoksijaan ole. Ja Vannaskin katselee hieman sen oloisena taaksensa, että tässä pitäisi saada suurempi ero tähän muuhun ryhmään. Ja tällä hetkellä, kun katsotaan tilannetta, niin seuraavina tulevat numerot 5 ja 6, eli Konstantin Kutilainen ja Mikael Talasjoki. Ja myöskin Francis Kirva on edelleen hyvin lähellä näitä kärkipaikkoja, mutta ihan selvää hajontaa tässä ryhmässä on. Ja kun saadaan tämä ensimmäinen kierros täyteen pari minuutin päästä, niin todella ainakin minun toivomuslistallani on ensimmäisenä se, että saadaan kierros aikaa alle 6 minuutin, joka siis kertoisi siitä, että mennään alle 3 minuutin kilometrin vauhtia. Se on kai vähimmäisvaatimus, kun kilpaillaan kansallisella huipputasolla. Kirvan takana juoksee numero 53, joka on Miika Takala, Parkanon urheilijat. Sen jälkeen on kilpailija numero 63 ja hän on Antti Leskinen, hänen takanaan Petteri Kuorikoski numero 41, Kuortaneen Kunto, hän joka vauhditti tätä juoksua alkumatkalla, mutta hän on joutunut antamaan jo hieman periksi. Ja tässä tulee sitten tätä tasaista keskiryhmää ja tässäkin kilpailussa varmasti jo ensimmäisen kierroksen jälkeen saadaan ainakin ensimmäisestä viimeiseen kilpailijaan melko muhkeita aikaeroja. Edelleen
Vannas kärkipaikalla, Helstein toisena, Bergdahl kolmantena, sen jälkeen Mikael Talasjoki ja Konstantin Kutilainen. Viiden ryhmä jonkun verran irti. Ja kierros täyttyy aivan muutaman hetken kuluttua, kuudentena Francis Kirva, ja hänellä ei sitten välitöntä kaveria ole edessä eikä takana. Lähinnä häntä tulee edelleenkin Miika Takala, Parkanon urheilija. Ja aika tiukalle menee, jos tämä minun toiveeni toteutuu, että ensimmäinen kierros menee alle 6 minuutin. Silloin pitää kyllä lentää tämä viimeinen suoran pätkä ennen seuraavan, eli viimeisen kierroksen alkua. Simo Vannas, Juha Helstein, Kim Bergdahl, Mikael Talasjoki, Konstantin Kutilainen. Sen jälkeen on 10 metriä tyhjää tilaa. Kuudentena taivaltaa Francis Kirva, ja hänestä on sitten eroa seuraavaan jo parikymmentä metriä, ja se seuraava mies on edelleenkin Miika Takala, mutta hän on kohta saamassa paljon kavereita, jotka ilmeisesti pyyhältävät jo hetken päästä hänen ohitseen jopa. Toinen kierros on lähtenyt liikkeelle ja näyttää siltä, että Kirva tällä hetkellä on kirimässä kiinni ainakin kärkiryhmässä viimeisenä taivaltavaa miestä, joka on Asikalan Raikasta edustava Konstantin Kutilainen. Tämä kaksikko otti yhteen jo Lahden piirimestaruuskilpailussa, ja silloin Kirva oli Kutilasta parempi, mutta tällä hetkellä näiden kahden asetelma on toisin päin. Ja tässä tätä vallatonta juoksijaporukkaa. Tässä on jo monta kymmentä juoksijaa mennyt, ja siitä kun ensimmäinen juoksija ohitti paikan, on kohta kulunut 50 sekuntia, joten kyllä tässä aika tiivis ryhmä on kasassa, mutta sitten kun mitataan tätä aikaeroa ihan viimeisiin, niin toden totta, kyllä siinä tulee reippaasti toista minuuttia aikaeroa jo 2 kilometrin pätkällä. Vannas on tällä hetkellä ilmeisesti sen verran hyvässä vireessä, että ei luovuta kärkipaikkaa. Helstein hätyttelee kuitenkin, vaikka irvistys viittaa jo siihen, että vauhti on tarpeeksi kovaa. Talasjoki tällä hetkellä kolmantena, Bergdahl neljäntenä. Ja sitten Francis Kirva tällä yksinäisen miehen paikalla edelleenkin ei ehdi kärkiporukan vauhtiin, mutta takana ei löydy hätyyttäjiä. Asetelma hänen takanaan muuttumaton. Miika Takala ja Antti Leskinen kamppailevat seuraavasta sijasta. Mutta ihan selvästi tämä vauhdin pito on kuitenkin ollut sen verran hyvää, että karsinta on tapahtunut myöskin tässä kärkiporukassa. Joten 5 miestä jäljellä, ja Vannas edelleen hiilostaa muita. Tällä hetkellä Talasjoki on ohittanut Helsteinin, ja Bergdahl ilmeisesti tällä hetkellä se tässä kärkiryhmässä, joka kokee jonkinlaisia pieniä vaikeita hetkiä. HKV:n juoksilla tällä hetkellä kaksoisjohto. Helstein kolmantena, Kutilainen neljäntenä, Bergdahl viides. Muilla ei enää ole asiaa mitalikamppailuun. Uskoisin, että näillä kaikilla juoksijoilla on sen verran energiareservejä vielä, ja kaikki ovat sen verran kokeneita juoksijoita myöskin maastokilpailuissa, että tuskinpa heidän sijoituksiaan kovin helpolla enää tässä hätyytellä. Tosin pitää muistaa se, että Francis Kirva esitti meille jo pidemmällä matkalla aika huikean loppuvedon, koska hän silloin ihan tosissaan hätyytteli Tuomo Lehtisen mestaruutta, vaikka jäi sitten sekunnin päähän, joten jätetään hänelle kuitenkin vielä se perivara, että saattaisi ehtiä vielä mukaan, mutta se vaatii ihmetekoja. Nyt nimittäin Bergdahl alkaa pudota, ja sekin viittaa edelleen siihen, että Vannaksen vauhti on riittävän kovaa. Talasjoki, seurakaveri, on ainoa, joka seuraa. Myöskin Helstein on antanut 3-4 metriä periksi, ja hänen takanaan Kutilainen tietysti saman verran, ja Bergdahl viidentenä. Eli harvennus tapahtuu tälläkin matkalla aika nopeaan tahtiin sitten, kun se on tullakseen, ja ainakin juuri tällä hetkellä kaikki viittaa siihen, että seurakaverukset Mikael Talasjoki, Simo Vannas ratkaisevat Suomen mestaruuden. Tosin Konstantin Kutilainen piristyy sen verran, että ohittaa Helsteinin, mutta Kutilaisellakin on kuitenkin 6-7-80 metriä kiinni kirittävää kärkikaksikkoon. Mutta hänkin näyttää hyvävoimaiselta. Sen sijaan Helstein ja Bergdahl hieman uupuvat tässä vauhdissa. Ja aina kun joku juoksija, niin kuin Kutilainen tässä pari sekuntia sitten, katselee taaksensa, niin sekin voi olla merkki siitä, että kaksi edellä olevaa ovat karkaamassa, ja hän varmistaa, kuinka lähellä sitten lähimmät uhkaajat ovat. Mutta
kyllä Kutilainen pysyy siinä kärkikaksikon vauhdissa. Helstein ja Bergdahl näyttävät jäävän tässä kohdassa. Vannas on pitänyt vauhtia nyt lähes täyden kierroksen, taitaa olla jopa yli kierroksen verran siitä, kun hän otti johtopaikan. Mikael Talasjoki rullaa kevyesti vieressä ja sitten täytyy kyllä muuttaa mielipidettä vielä kerran. Kyllä Konstantin Kutilainen näyttää tällä hetkellä niin virkeältä, että ties vaikka hän olisi tässä kirikamppailussa kaikkein vahvin. Hyvä Kuti nyt! Bergdahl ohittaa Helsteinin ja alkaa viritellä omaa kirivaihetta ja nyt se on pakko virittää, nimittäin vääjäämättä tämäkin kilpailu aikanaan päättyy. Se päättyy siinä vaiheessa, kun kaksi täyttä kierrosta on juostu. Francis Kirva edelleenkin seuraavana ja hänen takanaan edelleen muuttumaton järjestys. Miika Takala, Antti Leskinen, numero 7 on Aki Mustonen, mutta matka mitalikamppailuihin, se on aivan liian pitkä hänenkin kohdallaan. 20 on Mikael Bergdahl, Gamla Karleby IF. Ja nyt alkaa sitten tämä virittäytyminen loppuratkaisuihin. Kolme miestä, Mikael Talasjoki, Simo Vannas, Konstantin Kutilainen. Paljon töitä tehnyt, Vannas puustuttaa jo siihen malliin. Talasjoen juoksutapa on hieman raskaan oloinen, mutta niin on monen muunkin huippujuoksijan juoksutyyli ollut parhaimpina päivinä. Se ei kerro vielä mitään. Tärkeintä on se, kuinka nopeasti askel vie eteenpäin. Mutta edelleen tämä asetelma minusta viittaa siihen, että Konstantin Kutilainen saattaisi olla se mies, joka kirin lyö pöytään ja nimenomaan nopeimman kirin. Kutilaisen mielimatka ratajuoksussahan on yleensä 1500 metriä. Nämä HKV-miehet juoksevat yleensä pidempiä matkoja, mutta niin käy, että Kutilainen sittenkin on voimaton. Ja Vannas kehittää sellaisen kirin, että Talasjokikin hetkessä jää. Ja Simo Vannas kuittaa mestaruuden. Tuulettaa ehkä hieman liian aikaisin, mutta voimat riittävät. Vannas mestari, Talasjoki kakkonen. Konstantin Kutilainen ei oikeastaan saanut mitään kirjaa päälle laisinkaan, vaikka näytti kovin raikkaalta vielä parisataa metriä maalista. Bergdahl tulee seuraavana, nimenomaan Kim Bergdahl, eli sijoitus tänään 4. Ja hänen jälkeensä Juha Helstein 5. ja sen jälkeen käydään raivoisaa kamppailua seuraavista sijoista. Ja siellä nousee Janne Vilve Francis Kirvan ohi. Ja sitten seuraavana miehenä maaliin taisi tulla, oliko Aki Mustonen, Kuopion Sisu Veikot. Ja näitä muita sijoja en lähde tämän kuvan perusteella ratkomaan. Sen kertoo aikanaan sitten tuloslista. Mutta nähtiinpä hän kova kamppailu mestaruudesta ja ennen kaikkea ainakin minut yllätti Simo Vannaksen rohkea juoksu pitkään johdossa, suurimman osan matkasta kärkipaikalla ja sen päälle päätteeksi vielä irtonainen kiri, jolla kukisti ennen kaikkea seurakaverinsa Mikael Talasjoen ja vielä helpommin pronssille yltäneen Konstantin Kutilaisen. Helsingin kisaveikkojen hienoon kaksoisvoittoon päättyy miesten 4 kilometrin kilpailu. Simo Vannas mestari, Mikael Talasjoki kakkonen ja pronssimitalisti Konstantin Kutilainen Asikkalan Raikas. Kim Bergdahl, Juha Helstein, Janne Vilve, Francis Kirva ja Aki Mustonen seuraavilla sijoilla. Simo Vannas, sinä olet voittanut kaupunkijuoksun Saksassa ja puolimaratonin Espanjassa ja nyt SM-kultaa maastoissa. Taitaa olla aika makea kevät tähän asti. On kyllä tosi hyvä kevät ollut, että oikeastaan ainoastaan pieniä ongelmia ollut ja muuta saanut tosi hyvin treenata. Ja kyllä tässä on harjoiteltu nopeutta pitkin talvea ja vähän voimaa saanut lisää, niin kyllä se näkyy juoksussakin. Että oliko tässä 4 kilometrin matkalla Talasjokea ja muita vastaan taktiikka tietoinen koko ajan? Joo, oli, että itse menin kärkeen siinä ja yritin pitää semmoista hyvää vauhtia kumminkin sille, että itselle jäi tosi paljon vielä voimia tuohon loppuun ja kyllä mä tiesin tuossa lopussa, että mä voitan sen. Että minkälaista uskoa nuo ulkomailla tulleet voitot ovat antaneet esimerkiksi ajatellen pääsyä arvokisoihin? No, kyllähän aina hyviä kokemuksia, että tavallaan Suomessa aina nämä samat kisat. Naisten 300 metrin aita juoksua. Suomeen luotettiin kisajärjestäjänä toistamiseen. Helsinki sai 10. MM-kisat uusitulle olympiastadionille, kun Lontoo joutui luopumaan kisoistaan uuden stadionin rahoituskiistojen vuoksi.